Että kuinka paljon on muutoksia tulossa. Maailma ei ole stabiili. Se ei ole niin kuin se ihmisen verenkierto. Se muuttuu koko ajan, mutta se ei muutos ei tapahdu. Digitalisaatio. Ja nyt se ei ole Snapchat. Palkinto. Muistakaa turvallisuus. Jarppi Duutsoneista, terve! Mä haluan nyt antaa teille kaikille lähihoitaja-opiskelijoille sellainen niin kuin terveyden kannalta äärimmäisen tärkeän ohjeen, että älä tee mitä me tehdään, vaan tehkää niin kuin äireen sanoo. Kiitos!